Mennäänkö naimisiin? Joo. Olen jonkin aikaa tuntenut raastavaa yksinäisyyttä, koska olen ollut sinkku noin 6 vuotta ja se alkaa tuntumaan jo hirveän pitkältä ajalta. Ystäviä minulla on paljon, sekä hyviä ystäviä että kavereita, joita tapaan silloin tällöin, mutta jotka eivät ole niin läheisiä. Mutta haluaisin jo naisen rinnalleni. On se kuitenkin eri asia kuin ystävä, mielestäni. Kumppanin kanssa voi jakaa sen arjen ja kaikki hyvät ja huonot asiat, mitä omassa elämässä tapahtuu. Yksinäisyys tekee kipeää, kun huomaa toisten iloitsevan ystävien kanssa eikä itsellä ole ketään, tuntuu sydän irtavan rinnasta. Myös ymmärtämättömyys voi olla yksinäisyyttä ihmisten keskellä, kun kukaan ei käsitä mitä haluat sanoa, vaikka kielikin olisi yhteen. Jos ihmismieli halajaa seuralaista rinnalleen, ei sinkkuus tee autuaksi, vaikka miten itselleen uskottelisi. Lajitoverin seuran haluaminen, kun tulee meilläkin jostain ytimestä. Yksin on mukava olla, kun sitä haluaa, mutta seurassakin voi olla yksin, eikä se tunnu kivalta. Minusta on omituista, jos yksin elämistä pidetään jonkinlaisena sairautena tai poikkeustilana tai ajatellaan, että ihmisessä, jolla ei ole juuri sillä hetkellä kumppania kainalossa, on jotain vialla. Herra Jumala, ei se parisuhde ole mikään onnen kultaamaa, johon kaikkien tulisi lakkaamatta ja vaivaan säästämättä pyrkiä. Eikä sinkkuus ole mikään surkuteltava tila, vaan varsin hauska ja opettavainenkin elämänvaihe. Kai ne surkuttelijat sitten ovat niin reppanoita, etteivät itse pärjäisi päiväkään ilman sitä autuaksi tekevää parisuhdettaan. Luulen, että kaikki tarvitsevat vähintäänkin jonkun, johon voi luottaa täysin.
Ei aina tarvita isoa kaveripiiriä ympärille, mutta varmasti jokaiselle olisi erityisen tärkeä ihminen, jolle voi olla oma itsensä ilman, että tarvitsee pelätä hylkäämistä, ja joka tajuaa sinua ilman sanojakin. Sellaisen ihmisen löytäminen on kultaakin kalliimpaa. Ihmisillä on oltava oikeus myös omaan rauhaan, kun hän sitä tarvitsee. Silloin kun on mahdollisuus sekä läheisten seuraan että omaan rauhaan, ollaan aika hyvässä tasapainossa. Lähtökohtaisesti kaikissa on jotain kiinnostavaa ja näennäisesti täysin erilaisillakin ihmisillä voi olla enemmän yhteistä kuin ensin uskoisikaan. Uusiin ihmisiin on aina kiva tutustua, siitä saa paljon itsellekin. Jokainen ihminen syntyy yksinäisenä ja jokaisen täytyy luoda kontaktit muihin ihmisiin. Sinun täytyy ensin oppia rakastamaan itseäsi ennen kuin voit rakastaa ketään muuta. Opi olemaan onnellinen ja elä tyydyttävää elämää ollessasi sinkku, ja se vaikuttaa kaikkiin tuleviin suhteisiisi. Kivakin on sinkkulu toisinaan ollut, mutta nyt on jo taas sellainen fiilis, että hyvän tarjouksen saadessani lopettaisin äärimmäisen mielelläni sinkkuilun ja ottaisin toiveitani vastaavan naisen erittäin vakavasti ja yrittäisin tehdä hänestä maailmankaikkeuden onnellisimman naisen.